Miksi puhelin ei soi? Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Haloo? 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 Tyynen puhelimessa tyyn. Voi hyvänen aikaus ja Lauri, herreiru alles vakaina vio. Pimpeli, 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 pom. Juhli! Voi kauhe! Nytkö? Siis puuteria vaan. Puolet maalataan filmiin. Niin tyttö kelpaa vaikka silmiin. Puen minihavosen. Veän verkkosukat silmiin. Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Ja takan herrat sen. Te uusiksi väärin lennätte. No, eiks mä sanonut? Heti soi!